Eli nyt me ollaan tällä paikalla. Niin. Tai no ei me vielä, mutta me kävellään sinne nopeasti tästä. Joo. Nähdään kohta. Oho! Mitä? Mä täällä lämpiöisen päällä. Oho! Siellä se on se paikka. Joo. Eli joo. Me tehdään siis tämän videon jälkeen se 7 second challenge. Tommonen paikka. Ja mennään kohta. Joo. Tommonen. Me mennään kyllä tonne sisälle. Siellä on joksi pupu. Säikähdit. Siis me eilen tehtiin tästä video, mutta se meni vähän pieleen. Siis me oltiin jo tuolla. Silloin eilen, mutta me mennään sinne vielä. Ei tää romahda. Joo, mut siis sun. Tämmönen paikka. Ai tästä romahtaisi, jos tänne menisi. Tää on aika hienoa, se ei... Kun me tultiin, niin ihan kun me työnnettiin niitä pyöriä tuota mäkeä ylös, niin tuntui, että me oltais menty jostain vuoreiti. Me ollaan täällä melkein ihan just. No, mennään sisälle. Laittakaa pausa. Ai mä eka. Niin. Miksi sä vaan sen sammutat? Miksi sä sammut se? Miksi sä sammutat se? Eikö sä kuvaa, kun me mennään tänne? Hiiruiti täällä. Joo, aika mäkin haluan kuvamateriaalilla uusi. Ottakaa. Tossa. Yksi luupalainen ainakin. Niin on. Niitä oli täällä lisää, mutta... Ei oo enää. Me mennään tonne. Tää on siis tuhopoltettu näköjään. Hyi! Kuinka? Kattokaa tätähän mäkin syöttiin. Me vaan. Se ette varmaan näe sitä. Ei näkään varmaan. Hyvältä. Tuolla on tommonen tuolla. Noin. Ihan siisti. Meni tollaan täällä. Joo, tästähän voisi ihan helposti tehdä meille vaikka majan, kun täällä ei paljon käy ihmisiä. Kenkä. Hyi, kenkä. Voitais tehdä vaikka joskus video, missä me tehdään tänne oma maja. No, ei ehkä nyt pidä. No mieti, täällä ei kai melkein kukaan. Voitais tehdä tänne ihan helposti oma maja. Tää on valmiiksi maja. Tää on siis ihan täynnä tai ötököitä. Tosta mä siis äsken näytin joku kasi. YouTubella. Voitais... Onks toi nuija? Tiedä. Kertokaa kommenteissa, mikä ihme toi on. Siis toi juttu. Kuitenkin aika hauska paikka kuitenkin. Täällä on ihana hiljaista, kun on ollut vaan tuulehuminen. Niin. Okei, lähdetään pois. Menkää. Me tehdään tästä kuitenkin aika... Eikö siis ei tehdä tästä kovin pitkää? No ei. Mulla tää on kestänyt jo 4 minuuttia. Koska mä yhdistän ne kanssa. Joo, ja me tehdään vielä siis tänään 7 second challenge. Varmaan ihan just. Kerrotaan siinä videolla sit mikä se on, kun Vanessakaan ei tiedä vielä. Ellei sillä ole. Siis kattokaa kuinka hienot maisemat täällä. Siis oikeasti tonne voisi ihan helposti tehdä maja. Älä kuvaa mua tolla. Noniin.